Taas täällä Aikko näyttää teidän tyhmiin ja huonoin YouTubettaja. Tai en mä ihan YouTubettaja oo kyllä. Mut sellainen. Koska mulla on vasta mun toinen video vasta. Eli ekassa videossa oli vähän viidestä mutta oi hiljaa! Okei, mä huusin mun kyllä. No ei se hätää. Mut mennään tänne päin. Koska mä... Mutta kun ei mennä sitä kautta, koska... No, sentään. Elikkäs nyt me olemme täällä kävelemässä. Me nyt ollaan menossa huoneelle päin. Okei, mä oon apina. Joo. Mutta me mennään kohta uimaan. Eli mä voin tehdä vaikka jonkun ihan minkä tahansa videon Kiian kanssa, eiks niin Kiia? Voidaan tehdä petsivideo tai joku ihan huonokin. Joku pilaversio, okei, en mä nyt pilaversio tiedä. Ihan mikä vaan, ihan. Laittakaa kommentteihin tai sitten onks mun videot hyviä. Ja lopetatko video jo? Ei. Niin, ja sitten tää video vaan loppuu ihan nyt, koska tuolla on mun mummini. Eli se ei nyt näy täällä. Tuolla on tommonen keltainen pallo, jos se näkyy. Niin, kun se näyttää pallolta. Näyttää pallolta. Niin, me voidaan ehkä kuvata sit kun mennään uimaan, että... Eli niinku, moikka moi ja tykätkää videosta. Älkää pistäkää peukku alas ja sitten tykkää ja peukku ylös, jos tykkäsitte. Mutta mä pistäisin ainakin peukun alas, koska tää on ihan PS-kosta. Eli moikka!